Moikka! Halusin tulla esittelemään tämän meidän maaliskuun tarjoustuotteen, eli meidän puhdistusemulsion ja miten tätä käytetään. Vähän muistutuksena myös kaikille, että muistakaa puhdistaa se iho. Tätä käytetään joka ilta, käytät meikkiä tai et. Eli se tarkoitus on, että se ihon pinta illalla puhdistetaan kunnolla puhdistustuotteen kanssa, jotta ne hoitovoiteet pääsee sinne ihoon hyvin imeytymään ja toimii siellä niin kuin niiden pitää. Me otetaan puhdistustuotetta puhdistetuille käsille hyvin vähän tämän verran ja lähdetään sitä sitten emulkoimaan rauhallisin ottein, pyörivin liikkein sinne kasvoille. Ja muistakaa, että meidän ei siis tarvitse kasvoja pestä ennen puhdistusemulsion käyttöä. Voimaa meitähän tarvita, eikä meillä ole mikään kiire. Eli rauhalliset liikkeet ja mielellään tämmöiset pyörivät vähän ylöspäin suuntautuvat liikkeet. Muistakaa se otsa, että jos teillä on otsahiukset, niin ottakaa ne hiukset pois ja täältä just ihan tänne korvan nipukkaan asti. Ja semmoinen, mikä useasti tuolla huomaa, niin kaula monella jää hoitamatta, että se on herkästi semmoinen karhea, niin muistakaa se pyöritellä oikein sillai hyvin ja just sinne vähän ylöspäin, semmoista samalla vähän hieroa sitä sinne ylöspäin. Eli emulkoidaan se putsari sinne, jotta ne ihohuokoset hyvin aukeaa ja se ihon pinta aktivoituu. Kun me ollaan hyvin pyöritelty, voi muuten myös silmät käydä tämän kanssa läpi, niin pestään se pois. Voit pestä joko juoksevalla vedellä tai pyyhkiä kasvopaperilla tai käyttää tämmöistä sientä, jota mä nyt käytän. Ja siellähän on nyt tarjousesitteessä tämmöinen sieni myöskin tarjouksessa, mutta mä lupaan sulle, että jos sä tilaat multa puhdistusemulsion, kasvoveden tai vaikka molemmat, niin mä annan sulle lahjaksi sitten tämmöisen kasvojen pesusienen. Tällä on muuten äärimmäisen helppo tää iho puhdistaa ja se ihon pinta. Mut meidän toi puhdistusemulsio, se on äärimmäisen hellävarainen, sopii oikeastaan siis kaikille ihotyypeille, miehille ja naisille ja nuorille myöskin. Mutta multa saa siis tilata. Ja kiva kun katsoit, seuraavaksi tulee sitten vähän ohjevideo kasvovedestä. Ja niin mun kautta saa siis sitten tilailla myöskin. Moikka!